Me ollaan aika paljon oltu nyt sitten Uudessa testamentissa, vaikka piti puhua Vanhan testamentin, tai tuolta Jeesuksen seuraamisesta ennen Kristusta. Minkälaisia seuraajia Kristuksella tai tällä Jumalan pojalla sitten oli? Tähän kysymykseen on oikeastaan aika helppo vastata silleen, että kun luet Vanhaa testamenttia ja vähänkään tärkeämpi henkilö siellä, niin siinä on hyvä esimerkki Jeesuksen seuraajasta. Otetaan nyt sitten vaikka Abraham sieltä alkupäästä. Niin hänestä on helppo sanoa, että hän oli tunnollinen Jeesuksen seuraaja. Ehkä rajuin esimerkki, mikä mulla tulee mieleen, on se, kun hän 100 vuotta odottaa lasta, tai odottaa saavansa lasta, ja sitten kun hän sen saa, menee muutama vuosikymmen, niin Herra pyytää Abrahamia uhraamaan tämän poikansa Herralle. Taas aika hurja pyyntö. Näin inhimillisesti ajatella. Mitenkä tuommoiseen voisi suhtautua? Mitä mä ajattelisin? Onneksi ei ole tämmöistä tilannetta ollut. No, Abraham on kuulijainen ja yhdessä he menevät Moorian vuorelle, joka muuten myöhemmin tämä vuori tunnettiin nimellä Golgata. Ja hekin joutuvat viemään itse sinne nämä uhrialttarilla tarvittavat puut. Iisak ne sinne kantaa ehkä selässään tai aasi ensin ja sitten loppumetrit raahaavat itse. No, tällä ensimmäisellä kertaa Jumala vain koettelee Abrahamin uskollisuutta. Viime hetkellä Herra näyttää läheltä oinaa, joka on tarttunut sarvistaan pensaaseen ja selvitään sillä. Mutta toisella kertaa isä oikeasti uhraa oman poikansa samalla vuorella. Ja miksi? Meidän syntiemme sovitukseksi. Siis meidän. No, jos Abraham olikin meikäläisittäin rivakka ja mieskuntoinenkin vielä vanhoilla päivillään, niin vielä enemmän sitä oli Noa. Hän rakensi 600-vuotiaana risteilijän omin pikkukätösin. Ja huom, ilman moottorisahaa, akkuporakonetta, muita tämmöisiä nykyaikaisia härveleitä. Ja minkälaisen arvostuksen hän sai? Mitä kommentteja hän kuuli? Ei voi kuin ihailla sitä uskollisuuden määrää, mikä Noalla on. Kaikesta naurusta huolimatta, niin hän oli uskollinen sille, mitä hän oli Herralta saanut käskyksi. Kaikkiaan Noa ehti viettää 950 syntymäpäivää. Tietääkö joku, oliko silloin jo synttärikakuissa kynttilöitä? Siinä on hommaa puoltaa kerralla 950 kynttilää. Edellisenä vuonna 949. No joo. Mä näin tässä hiljattain semmoisen käyrän, missä osoitettiin, että vedenpaisumuksen jälkeen ihmisen elinikä radikaalisti lyheni. Se oli ihan huikea se käyrä, mikä ihmiselämässä pituudessa tapahtui. Jonkun teorian mukaan vedenpaisumus olisi vaikuttanut maapallon tuottamaan säteilyyn, joka voisi olla syynä elinikään. Ja samasta syystä voisi olla mahdollista, että fossiilien eliniän määrittäminen on tuosta alkaen vääristynyt. No, näitä teorioita ette kyllä lue koulukirjoista, ne täytyy etsiä muualta. Ne eivät sovi virallisen evoluutioteorian ajatuksiin, mutta mielenkiintoisia pointteja. Mulla on pitkään ollut jo mielessä piirtää jonkunlainen aikajana, taikka nyt viimeksi mä oon haaveillut semmoisesta tolpasta. Mä aloitinkin sitä jo, mutta vuosilukujen vaihtelut, riippuen siitä mistä katsoo, niin
varsinkin sieltä Raamatun alkuvaiheesta, niin ne poikkeaa sen verran paljon, että se on edelleen mulla kesken. Mutta mulla on semmoinen ajatus, että mä tekisin tolpan, joka lähtee vuodesta, esimerkiksi vuosi 4000, ja sitä alaskin päin voisi olla, mutta sanotaan vuodesta 4000, ja varsinkin siitä vuodesta 2000 ylöspäin. Ja sinne voisi merkitä sitten, milloin kukin kuninkaista on hallinnut, ja milloin on ollut Abraham ja Noan aika, ja milloin ollaan oltu pakkosiirtolaisuudessa ja niin edelleen. Ja siellä tolpan yläpäässä olisi vuosi nolla. Ja sitten sitä samaa tolppaa voisi tulla alaspäin ja katsoa, mitä ihmiskunnalle on tapahtunut siellä JKR-puolella. Ja mä vähän haaveilin, että mä olisin sen kerinyt tähän tehdä, mutta ei se onnistunut. Noaa miettiessäni havaitsin semmoisenkin asian, kun tätä tolppia kehittelin, että siihen Noan kohdalle sopisi hyvin semmoiseksi pieneksi kuvaksi sateenkaari. Siitähän tehtiin Noan kanssa liitto. Se löytyy 9. luvusta. Mitäs täällä sanottiinkaan? Täällä on minä teen liiton teidän ja teidän jälkeläistenne kanssa, kaikkien elävien olentojen kanssa, jotka ovat teidän kanssanne maan päällä, lintujen, karjaeläinten ja kaikkien villieläintenkin kanssa. Ja vielä hän sanoi, että tämä on merkkinä liitossa, jonka minä teen teidän sekä kaikkien maan päällä elävien olentojen kanssa, kaikkiin tuleviin sukupolviin asti. Minä asetan kaareni pilviin ja se on oleva merkkinä sinun ja maan välisestä liitosta. Niin tämä tuli nyt mieleen, tuossa liitossahan aika... tässä kertomuksessa aika olennaisena tekijänä on elollisten olentojen säilyminen. Siis, että ne tuodaan sinne arkkiin. Ja miten? Niin, että sinne saadaan kaikkia lajeja sekä uros että naaras. Että he voivat lisääntyä sitten sen verenpaisumuksen jälkeen. Ja tämän jutun päätteeksi annettiin sateenkaari liiton merkkinä. No nyt viime vuosina tuo samainen merkki on otettu uudelleen käyttöön, mutta ihan päinvastaisessa merkityksessä. Sen merkitys tänään on sukupuolten moninaisuuden ja tasa-arvoisuuden symbolointi. Mutta tämä vaan tuli mieleeni, että me ollaan siinä tolpassa toisella puolella ja sitten mennään pitkä kaari sieltä vuodesta nollasta ja tullaan tänne puolelle. Täällä on taas se sama sateenkaari. En tiedä, mitä siitä pitäisi ajatella. Tuo alussa lukemani ihan ensimmäinen Raamatun kohta jatkuu. Mä luen uudelleen ton saman ja sitten jatkan pikkusen eteenpäin. Mutta mä luin alussa, että mutta sitä päivää ja hetkeä ei tiedä kukaan, eivät taivaan enkelit eikä edes poika, sen tietää vain isä. Niin kuin kävi Noan päivänä, niin on käyvä silloinkin, kun ihmisen poika tulee. Vedenpaisumuksen edellä ihmiset, no joo, se jatkuu sitten siitä eteenpäin, voitte siihen tutustua, mutta joo, tämmöinen mielenkiintoinen yksityiskohta. Ei siitä sen enempää. Iso osa vanhan testamentin sisällöstä kertoo Jumalan omaisuus kansasta, joka ei toden totta aina ollut Messiaan seuraaja. Ja tästähän ne ongelmat syntyvätkin. Ja ehkä tästä sitten tulee Raamattuun semmoinen ristiriita, joka ehkä opettaa meitäkin. Ehkä sillä, että omaisuuskansa kapinoi koko ajan, niin ehkä meidän pitäisi ottaa siitä oppia. Meidän näkökulmasta joka tapauksessa on helppo ajatella, että Raamatun ajan ihmisten olisi ollut paljon helpompi seurata elävää Jumalaa. Heillä oli Mooses, Aaron, Joosua, Jaakob ja Uudessa testamentissa mainitaan vaikka ketä. Paavali ja Pietari ja ihan vaikka ketä apostoleita.
eteen. Nämä kaikki Raamatun tyypit ovat meillä aika korkealla jalustalla. Ajattelemme heistä niin kuin tietyllä tavalla, ainakin minä. Ja kuvittelen, että olisi helppoa, kun meidän päivinämme olisi tuommoisia Paavaleita ja Pietareita tai Abrahameja. Mutta sitten toisaalta, kun miettii, että miten näitä tyyppejä kohdeltiin, vaikkapa nyt tätä Noaa, mistä äsken oli puhetta, niin hänhän oli aikansa täys luuseri. Ihan, no voisi sanoa kylähullu, joka rakentaa jotain hervottoman suurta risteilijää keskelle erämaata. Mitä järkeä tossa on? Että ei se nyt niin hirveän suuri uskonsankari ole sikäläisille ihmisille ollut. Tai sitten Johannes Kastaja Uuden testamentin puolella. Semmoinen pahalle haiseva risuparta, änkyrä. Niin olisiko hänellä ollut mahdollisesti paljon Facebook-kavereita? En tiedä, epäilen. Ei mikään semmoinen seurattava henkilö. Että tämmöisten hienojen esikuvien elämää on helppo kaukaa ihailla ja seurata, mutta sitten kun semmoinen vaikeahko ihminen sattuu omaan elämään, niin miten siihen sitten suhtautuu? Onko helppo olla tämmöisen vastakarvaan silittäjän kaveri? Onko sinun helppo puolustaa tai edes pitää esillä omia arvojasi, vaikkapa työpaikalla tai naapurustossa tai sukulaisten edessä? Ei minullakaan. Tässä nyt muutamia esimerkkejä Vanhan testamentin ihmisistä. Ehkä vielä sanon lopuksi muutaman sanan Joonasta. Tässäkin on yksi hieno merkki. Ensimmäisenä Joonan merkistä ja esimerkistä tulee mieleen tietysti se 3 yötä ja päivää valaan vatsassa. Se mulla tulee aina ensimmäisenä, kun Joonasta puhutaan. Mutta tuota tapahtumaa edelsi tilanne, missä maailman meriä seilasi laiva, täynnä eri kansallisuuksista olevia matkalaisia. Ja se laiva joutui myrskyyn ja niinpä se päätti uhrata erään juutalaisen kaikkien muiden puolesta. Ihan oma pikku juonne, missä tällä kertaa Joona viedään lankulle ikään kuin Kristuksen lailla niin, että ne muut sillä laivassa voisivat säästää elämänsä. Joonan uhraaminen pelasti laivan ja sen miehistön ja matkustajat, kun myrsky tyyntyi sen jälkeen, kun Joona oli heitetty pois. Ja Jeesuksen uhri pelasti meidät. Ja tähän työhön me voimme joka päivä turvata. Mä tuossa tullessa näin Pertin tuolla ulko-ovella ja ihailimme kuuta. Ja mä yhtenä ajatuksena meinasin tähän esitelmääni ottaa myöskin ihmettelyä Jumalan suuruudesta. Ja uskaltanen vielä muutaman sanan siitäkin käyttää, kun kello on nyt varttia vaille, niin voidaan rukoilla vielä ja sitten keskustella, jos semmoista halua on. Mutta meinasin, että mä käyn kaupasta hakemassa appelsiinin. Mutta enpäs nyt sitten hakenut, mutta tää riittäköön. Leikitään, että tässä on appelsiini. Ja se kuvastakoon aurinkoa. Niin miten sitten mieltäisitte tuohon nähden, niin minkälainen on maapallo? Mä piirrän tähän semmoisen millimetrin kokoisen täplän. Noin, tuossa on milli. Varmaan näettekin sen sinne. Tää pieni täplä on tässä maapallo, jos tämä on aurinko.
Ja paljonkohan tuonne peräseinään olisi matkaa? Olisiko tästä 10 metriä? Olisiko? Saako kannatusta? Sovitaan, että se on. No, joka tapauksessa 11 metriä tästä auringosta poispäin, niin tämä pieni täplä on siellä ja se on maapallo. Aika älytön. Tuo kuu oli hienosti tänään, onko se vissiin täysi kuu tänään, mutta se on huomattavasti pienempi pallo, tämä aurinko on 109 kertaa suurempi kuin maa. Ja tosiaan se kiertää tuolla 11 metrin päässä. Mutta tämä ei ollut vielä niin kuin se suurin kummallisin juttu tässä. Mä otin selvää, että mikä on maailmankaikkeuden suurin tunnettu tähti. Onko täällä tähtitieteilijät? Tietääkö joku? Se on semmoinen kuin VY Canis Majoris. Se halkaisija on 3 miljardia kilometriä. 3 miljardia kilometriä. Ja se on 2000 kertaa suurempi kuin tämä aurinko. 2000 kertaa suurempi. Jos valolta, jos sytytään täällä taskulamppu vaikka Hangossa ja kuviteltaisiin, että katsotaan sitä tuolla Utsioilla, ei siinä kauaa mene, kun se on tämän matkan sujahtanut. Se menee varmaan suurin piirtein siinä samassa sekunnissa. Maapallon ympäri valo kiertää 14,5 sekuntia. Aika pitkä aika sekin. Kertoo jotain siitä, että tämä on iso tämä aurinko. Arvokkaas, kuinka pitkään se valo kiertää sitä VY Canis Majoris -tähteä. 8,5 tuntia. Valon nopeudella menee 8,5 tuntia. Sitten se on kiertänyt sen tähden. Eli se on aivan hervoton. Mä näin jostakin, se oli muuten joku Ilta-Sanomien juttu, missä oli kuva siitä, taikka piirros siitä tähdestä. Ja siinä vieressä oli toi aurinko. Niin se aurinko oli siinä piirroksessa tämmöinen täplä, mutta tämä Canis Majoris oli niinku, se oli siis sen täplään nähden, niin se olisi varmaan menisi täältä tuonne kirkon yläkattoon asti. Se oli aivan hervottoman kokoinen. Ja näitä ihmetellessä niin tuli mieleeni lukea vähän psalmia, muun muassa 33, jossa sanotaan, että Herra on sanallaan luonut taivaat, suunsa henkäyksellä tähtien joukot. Semmoista asiaa, mitä niin kuin ihmisjärjellä vaikea edes ymmärtää mittasuhteita, vaikka mä tässä nyt yritin havainnollistaa, niin semmoiset Herra on sanallaan luonut ja suunsa henkäyksellä luonut tähtien joukot. No sitten mä ihan lopuksi vielä luen pätkän psalmia 8. Nyt tähän hyvin liittyen, tähän valtavaan suuruuteen, mikä on vaan tässä ympärillämme. Kun minä katselen taivasta sinun kättesi työtä, kuuta ja tähtiä, jotka olet asettanut paikoilleen, mikä on ihminen? Kuitenkin sinä häntä muistat. Mikä on ihmislapsi? Kuitenkin pidät hänestä huolen. Sinä teit hänestä lähes kaltaisesi olennon, seppälöit hänet kunnialla ja kirkkaudella. Sinä panit hänet hallitsemaan luotujasi, asetit kaiken hänen valtaansa, lampaat ja härät, kaiken karjan, metsän villit eläimet, taivaan linnut ja merenkalat, kaikki vesissä liikkuvat. Herra meidän Jumalamme, suuri on sinun nimesi kautta koko maailman. Ihmeellisiä tekoja on Herramme tähän maailmankaikkeuteen luonut. Me näemme niistä vaan murto-osa. Ja tosiaan tuohon, tässä ei, jossakin, oliko se jossakin käännöksessä, puhutaan siitä, niistä, ei kun ei käännöksestä, ei tämän kohdan käännöksestä, puhutaan niistä hiuksista, että yhtäkään hiusta ei sun päästäsi putoa Herramme tietämättä. Niin
Tämä on taas niinku semmoista käsittämätöntä, miten siihen ei vaan ymmärrys yllä. Mä oon tässä yleensä näissä loppumetreillä annettu mahdollisuus kysymyksiinkin, mutta mun tekisi mieli tänään kysyä teiltä 3 kysymystä. Vähän ennen kuin rukoillaan. Jos sattuu, että paikalla olisi joku semmoinen, joka on tullut tänne vahingossa, eikä tunne vielä Jumalaa, mutta on tännekin vahingossa tullut Jumalan kutsumana, johdattamana, vetämänä, niin ensimmäisenä haluaisin kysyä, että haluaisitko antaa elämäsi Jeesukselle? Voit vastata hänelle. Mä kyllä muuten muistan omasta uskoontulostani, niin, mä olin semmoisessa tilanteessa, en ole herätyksen tilassa ensiksikin, mutta sitten mä olin tilaisuudessa, jossa kysyttiin, että kuka haluaisi antaa elämänsä Jeesuksen. No mä nostin käden siinä päivää myöhemmin, kun Maarit oli käynyt samaisessa tilaisuudessa ja tulin siitä kateelliseksi, niin kuin meidän pitäisi juutalaisia saada kateelliseksi, niin mä tulin kateelliseksi Maaritille, mutta nyt seuraavana iltana mä menen samaan paikkaan ja halusin siellä antaa elämäni Jeesukselle. Se käden nostaminen ei mulle oikeastaan, taikka tiedän, että se ei uskoon tuloon liittyen merkitse mitään, mutta minulle ja varsinkin viholliselle sillä on iso merkitys. Mä saatoin sen jälkeen, aina kun tuli tilanne, että mä vähänkään epäilen, että ei tämä nyt oikeeta uskoa. Saatoin aina niin kuin palata siihen päivään, että kyllä, muuten siellä mä oon tullut uskoon. Ja siinä mielessä mä pidän niin kuin merkittävänä jotakin tämmöisiä kädennostatuksia, vaikkei niillä sitten muuta merkitystä ole, mutta niillä voi aina vedota viholliseen, joka meitä joka tapauksessa kiusaa kaiken aikaa. Mutta tämä oli se ensimmäinen kysymys. Toinen kysymys oli se, että haluatko uudistua hengellisesti? Musta erittäin sykähdyttävä, koskettava kohta Raamatussa, missä Jumala antaa Salomolle, ihan niin kuin hienoissa saduissa annetaan mahdollisuus, että toivo mitä haluat, minä sen sinulle teen. Ja Salomo sai Jumalalta tämmöisen kysymyksen, että mitä haluat, pyydä, minä sen sinulle annan. Ja Salomo, huikee, miten sitä sanoisi, niin käsittämättömän viisas. Hän pyysi viisautta. Mikähän se vaikka nyt sitten olikaan? No, lukekaa suvikseen kotona se oli Kuningasten kirjasta joku kohta, niin missä Salomo sitten, missä tämä Salomosen pyyntö se esittää. Se on hieno teksti. Ja kertoo siinä, että kuinka hän on saanut armon tulla Jumalan valitsemaksi kuninkaaksi isäni Daavidin jälkeen. Ja mulla on iso kansa ja paljon ihmisiä. Ja mä olen nuori poika, nuori mies, että miten mä tästä selviän, että mä pyydän, että annat minulle viisautta ja rohkeutta ja taitoa johtaa tätä kansaa. Ja siihen Herra vastasi, että tämä on minun mieleni mukainen pyyntö ja sinä saat sen. Ja saat paljon muutakin. Ja näitä asioita, kun rukoilemme, vaikka Jumalan viisautta tai sitä, että me saisimme jotain semmoista ominaisuutta tai asiaa, mikä on Jumalan mielen mukaista. Me voimme sitä tietysti kaiken aikaa kysellä, että mikä voisi olla Jumalan mielen mukaista, mutta se, mitä me pyydetään Jumalan mielen mukaisesti, niin voimme uskoa, että me sen saamme. Ja siksi mä kysyin, että haluatko uudistua hengellisesti? Jos haluat, niin varmasti Jeesus siihen vastaa, että saat sen.
Kolmas kysymys on, että haluatko tulla terveeksi? Raamatussa meitä myöskin kehotetaan rukoilemaan ja parantamaan sairaita. Apostolien teossa sanotaan näin. Ja voimme rukoilla sairauksien puolesta. Jos sulla on joihinkin näihin tai vaikka kaikkiin vastauksena, että haluan, niin voit sen sanoa mielessäsi Jeesukselle nyt ja me voidaan nyt rukoilla. Pyhä Jumala, Herramme ja vapahtajamme, kiitos, että voimme sinun luoksesi tulla tyhjin käsin, vailla mitään omia ansioita. Nöyrinä ja ihmetellen sitä, miten sä tässä maailmankaikkeudessa voit meidätkin muistaa, jopa meidän hiusten luvun päässä. Sä tunnet meidät läpikotaisin, olet tuntenut meidät jo ennen kuin me olemme edes syntyneet. Sä tiedät, mitä tekoa me olemme ja keitä me olemme. Rukoillaan sitä, että niin täällä kuin ehkä tuolla YouTuben ääressä istuva ystävä, jos hän ei tunne vielä sua, niin kosketa tänään. Kosketa sillä tavalla, että tunnistaisimme, että Pyhä Henki on läsnä. Ja auta meitä pysymään sun läheisyydessä. Pyydetään Jeesus myös sitä, että se taito ja tieto, viisaus, mikä meidän tehtävään täällä maan päällä liittyy, että me saataisiin se, että me emme sotke siihen omia kuvioitamme ja omaa viisauttamme, omia pyrkimyksiä, vaan että se paikka, minkä sä olet meidät tässä seurakunnassa asettanut, niin kaikki se taito, mitä siihen tehtävään liittyy, niin olisi meidän käytössä ja osaisimme sitä hyödyntää. Anna meille, Jeesus, sun viisauttasi. Sitten me, Jeesus, pyydetään myöskin sitä, että me täällä maailmassa vaellamme monenlaisten tuskien, sairauksien ja muiden kanssa, mitä sä et ole meihin alun perin laittanut. Ne on tullut meille täällä matkan varrella, mikä mistäkin syystä, ehkä elintavoissa taikka emme tiedä. Mutta me, Jeesus, pyydetään, että sä voisit meidät vapauttaa myöskin niistä kahleista, mitkä meitä kohtaa sairauden muodossa. Oli se sitten fyysinen tai henkinen tai jopa hengellinen. Kiitos, että voidaan sinua pyytää myöskin meitä tervehdyttämään. Tätä, Jeesus, pyydän sinun nimessäsi. Aamen.